Morjesta kaikille ja tervetuloa Mönkijävarikon YouTube-kanavan uusimman videon pari. Ja tällä videolla esitellään Ultratechin Suomessa valmistettu tasaava kärry, joka on semmoinen maatilojen ja isojen kiinteistöjen kautta työmaiden monipuolinen, moniulotteinen, erittäin pystyvä, mutta silti ketterä ja vankka monitoimikärry. Ja mikä tästä tekee tietysti semmoisen niin kuin työjuhdan on se, että tällä voidaan käytännössä kuljettaa mitä vaan. Tämä toimii erinomaisesti rehun, soran, hiekan, puutavaran, lautatavaran, halkojen, oikeastaan kaiken sellaisen niin kuin irtopartikkeleiden kuljetukseen. Ja kyseessä on erittäin jämäkkä vaunu tai peräkärry, joka on varustettu erittäin hyvillä maastorenkailla. Se on todella etenemiskykyinen tuolla maastossa. Lisäksi tästä löytyy muutamia hyviä ominaisuuksia ja tarkastellaan niitä nyt. Eli kyseessä on siis kärry, jossa on kippitoiminto. Ja kippitoiminto toimii yksinkertaisesti kahvasta, jonka jälkeen kärry saadaan kippaamaan. Ja sitten kun tämä halutaan alas, se painetaan alas, jonka jälkeen se lukitaan sitten siihen paikoilleen. Tästä löytyy myös pyörivä aisapää sekä aisan tukijalka, mikä on helposti säädettävissä pikakiinnikkeillä. Ultratechin tasalava kärryssä kaikki nuo laidat on irrotettavia. Ensinnäkin ne saadaan käännettyä auki. Eli tällä tavalla, jolloin esimerkiksi kaikenlainen kuormaaminen helpottuu. Ja sen lisäksi laidat saapii tosissaan ihan kokonaan otettua irti, mikä tietysti helpottaa isompien tavaroiden kuljettamista, pitkien lautojen kuljettamista, mutta myös sitten sitä puhtaana pitoa. Eli tämän peseminen onnistuu tosi näppärästi esimerkiksi painepesurilla. Näin. Ja kuten sanottu, me lavat saa otettua erittäin helposti myös irti tästä kärrystä. Kippitoiminto on sellainen, että sitä jaksaa kuka tahansa käyttää. Ei tarvi olla mikään supervahva ihminen, vaikka on iso kärry kyseessä, niin tosi ketterä on sitä käytellä. Tosissaan kulkee hienosti nelivetomyynkien perässä, mutta voi käyttää myös pienien traktoreiden kanssa, missä on 50 mm vetokuula. Eli monipuolinen Suomessa valmistettu kärry erittäin laajaan repertuariin erilaisia kuljetustehtäviä. Nimenomaan semmoinen ehkä kaikkein paras maatiloilla, isoilla työmailla, kenties kiinteistöhuoltofirmoilla, minkä tarvii kuljettaa isoja määriä erilaisia irtopartikkeleita. Nämä kärryt toimitetaan kasaamattomana ympäri Suomea, ihan verkkokaupasta tilattuna, mutta näitä voidaan myös kasata valmiiksi ja toimittaa kasattuna ympäri Suomea. Mikäli sä haluat kärryn kasattuna sulle kotiovelle, laita viestiä info@mönkijävarikko.fi ja sieltä asiakaspalvelun kanssa voit sopia sitten erilliset kasaus- ja lähetyskustannukset. Kiva kun katselit tämän videon Ultratechin tasalavakärrystä. Nähdään seuraavalla videolla. Se on morjens.